Tervetuloa Suomen politiikka-kanavalle, paikkaan, jossa politiikkaa käsitellään laajasti, rohkeasti ja ilman suodattimia. Täällä pureudutaan suomalaiseen päätöksentekoon laidasta laitaan, hallituksesta oppositioon, eduskunnan täysistunnoista kulissien taakse. Käymme läpi tärkeimmät puheenvuorot, kohuhetket, lakialoitteet ja poliittiset linjaukset tavalla, joka avaa tapahtumat myös sinulle, joka et puhu poliitikkoa äidinkielenäsi. Olitpa sitten oikealla, vasemmalla tai keskellä. Tämä kanava on sinulle, joka haluat ymmärtää, mitä Suomessa todella tapahtuu politiikan saralla. Paina tilaa ja pysy mukana, kun politiikka muutetaan selkokielelle terävästi ja ajankohtaisesti. Eduskunnan istunnossa kansanedustaja Kimmo Kiljunen CDP:stä piti poikkeuksellisen henkilökohtaisen ja syvällisen puheenvuoron rajalaista, joka on herättänyt vahvoja tunteita ja jakaa salia yhä selvästi kahtia. Kiljunen tunnusti suoraan, että kyseessä on myös hänelle henkilökohtaisesti ristiriitainen ja vaikea aihe, joka vaatii itsetutkiskelua. Hän perusteli rajalain hyväksymistä sekä turvallisuusnäkökulmalla että ihmisoikeuksilla. Toisaalta laki tarjoaa keinon vastata Venäjän hybridivaikuttamiseen, mutta toisaalta se rikkoo samoja kansainvälisiä ihmisoikeusperiaatteita, joihin Suomi on sitoutunut. Hän kuvaili tilannetta 4 suunnan risteykseksi, jossa sekä puolustaminen että vastustaminen voivat perustua aivan samoihin periaatteisiin eri tulokulmasta. Puheenvuoron ytimessä oli pohdinta siitä, mitä rajalaki oikeastaan tekee. Kiljunen totesi, että laki vastaa Venäjän vihamieliseen toimintaan, jossa Geneven pakolaissopimusta käytetään aseena ja haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä hyväksikäytetään poliittisesti. Vaikka rajalta tulevien ihmisten määrä on ollut pieni, taustalla on valtiollinen toimija, mikä tekee tilanteesta erityisen vakavan. Laki mahdollistaa rajan sulkemisen ja turvapaikkaprosessin rajoittamisen, mutta samalla se rikkoo samoja sopimuksia, joita se pyrkii suojelemaan. Kiljunen avasi puheessaan myös henkilökohtaisen näkökulman, jota hän ei aiemmin ollut tuonut julkisuuteen. Häntä oli arvosteltu siitä, että hän olisi ajanut rajalain avaamista omista intresseistään, koska hänen vaimonsa on venäläistaustainen. Hän torjui väitteen kertomalla avoimesti, että hänellä itsellään on pysyvä maahantulokielto Venäjälle, eikä hänellä ole mitään mahdollisuutta vierailla siellä Putinin hallinnon aikana. Kielto on seurausta hänen yhteyksistään Venäjän oppositioon sekä poliittisista kannanotoistaan Venäjän hallintoa vastaan, myös Euroopan neuvostossa, jossa hän on äänestänyt Venäjän tuomitsemisen puolesta. Tämä puheenvuoro oli harvinaisen rehellinen ja avoin katsaus siihen, miten henkilökohtaiset ja poliittiset tasot voivat lomittua toisiinsa, mutta myös siihen, kuinka kansanedustaja voi tietoisesti erottaa ne toisistaan. Kiljusen sanoma oli kirkas. Vaikka laki mahdollistaisi rajan hallitun avaamisen, se ei auta häntä itseään henkilökohtaisesti. Hänen tukensa laille perustuu arvopohjaan, ei yksityisiin motiiveihin. Puheenvuoro heijasti syvää ymmärrystä niin kansainvälisestä oikeudesta kuin inhimillisestä kokemuksesta ja toi sosiaalidemokraattisen näkemyksen esiin tavalla, joka ei jättänyt ketään kylmäksi. Arvoisa puhemies, olemme käyneet tänään tästä rajalaista minusta hyvää keskustelua ja tässä on tullut isossa kysymyksessä, joka vuosi sitten oli suurenkin huomion kohteena sen valtavan suuren merkityksen vuoksi. Nyt vähän pienempi huomio tälle asialle, mutta teema on edelleen iso ja tämä jakaa tämän salin kantoja. Tämä on myöskin joissakin tapauksissa aika kohtalokas tämä rajalaki ja tämä puheenvuoroni on jonkin verran myöskin itsetutkiskelua. Tässä rajalaissa on vahvoja perusteita äänestää sen puolesta nimenomaan turvallisuuskysymysten osalta ja myöskin
ihmisoikeusongelmien osalta. Ne puoltavat sekä turvallisuusargumentit että ihmisoikeusargumentit tätä lain hyväksyntää. Olemme myöskin kuulleet toisia puheenvuoroja, jotka ovat ihan yhtä painavia siinä mielessä, että tätä lakia vastustetaan. Sitä voidaan vastustaa sekä turvallisuusnäkökohdista, Suomen turvallisuusnäkökohdista, että myöskin ihmisoikeusongelmien vuoksi, ihmisoikeuskysymysten vuoksi. Olemme siis ympäröimässä neliötä, ja tämä dilemma on myöskin sisäisenä tuskanani tässäkin puheenvuorossa käytettäessä. Rajalaki epäilemättä, me kaikki olemme sitä mieltä, liittyy tähän turvallisuustilanteeseen ja Venäjän hybridivaikuttamiseen, joka, kuten Ben Zyskowicz sen hyvin muotoilu, on siinä mielessä härskiä toimintaa, että se on vihamielistä toimintaa, jossa Venäjä aidosti väärinkäyttää itsekin hyväksymäänsä Geneven pakolaissopimusta vuodelta 1951. Ja se hyväksikäyttää vuorostaan haavoittuvassa asemassa olevia ihmisiä röyhkeällä tavalla, ja kaikki tämä johtaa siihen, että me koemme uhkaa täällä. Miksi? Ei siksi, että pakolaisten määrä olisi ollut suuri Venäjältä määrällisesti, vaan siksi, että se on välineellistetty ja siinä on valtiollinen toimija takana, ja tämän muodostaa sen uhkan tässä. Se puoltaa tämän rajalain puolustamista, mutta myöskin tämä vastustaminen nojautuu turvallisuusajatteluun siltä osin, että pienen maan, niin kuin Suomen, turvallisuus nojautuu monenkeskiseen järjestelmään, kansainvälisiin sääntöihin, sääntöpohjaiseen järjestelmään ja kansainväliseen oikeuteen, ja se on keskeinen turvallisuuskriteeri meillä. Sen lisäksi tämä toisinpäin sitten katsottuna tämä rajalaki on ihmisoikeusongelma siinä suhteessa, että se rikkoo Geneven pakolaissopimusta ennen kaikkea. Siinä nämä operatiiviset pykälät rajalaissa ovat kaikki koskettavat turvapaikanhakua. Palautuskielto kumotaan tässä suhteessa tältä osin, jos se otetaan käyttöön, ja myöskin joukkokarkotuskielto kumoutuu. Mutta rajan pysyvä kiinniolokin on ihmisoikeusongelma. Se on nimenomaan myöskin liikkumisvapauteen liittyvä ongelma. Meillä on 9 miljoonaa rajanylitystä vuonna 2019 itärajan ylitystä, ja silloin se koskee näiden ihmisten liikkumisvapautta ja ihmisoikeuksia. Ja minä aidosti hyväksyn tämän rajalain, jotta tämä pysyvä rajan kiinniolo-ongelma, joka on ihmisoikeusongelma, saataisiin hallitusti ratkaistua, eli pystyttäisiin raja avaamaan. Tämä on se lähtökohta, millä pohjalla minä puolustan tätä rajalakia, ja olen sen myöskin sanonut julkisesti monessa kohdassa, joskus kohtalokkain seurauksin. Julkisessa keskustelussa on valitettavasti tullut esille myöskin se seikka, että on jotkut todenneet julkisesti, että minä omista intresseistäni olisin tätä rajalakia avaamassa. Tämä on julkinen tieto, että vaimoni on venäläistaustainen, kylläkin 20 vuotta jo Suomessa asunut, ja väitetään, että minulla on oma intressi voida tavata perheenjäseniäni, eli vaimoni sukulaisia Venäjällä, ja silloin tässä suhteessa minulla on oma intressille olemassa olevassa. Vuosi sitten en sitä sanonut, nyt sen sanon, koska se on julkinen asia, mutta sitä ei ole kyllä paljon puhuttu, mutta se on julkinen asia. Mä olen ollut lähes 3 vuotta persona non grata Venäjällä, minulla on pysyvä maahantulokielto Venäjälle. Tämä rajalaki, vaikka se mahdollistaisi rajahallinton avaamisen, ei koske minua henkilökohtaisesti. Minä en pääse Venäjälle niin kauan kuin siellä on Putinin tyrannia vallassa. Minulla ei ole mahdollisuuksia olla nykyisen Venäjän hallinnon kanssa missään tekemisissä, ja tämä on lähtökohta. Miksi minulla on pysyvä maahantulokielto? Siksi, että minulla on niin laajat yhteydet Venäjän oppositioon. Te tiedätte myöskin, Julia Navalnja oli täällä paikalla eduskunnassa viime syksynä, ja siksi, että olen myöskin äänestänyt ja toiminut Euroopan neuvostossa Venäjän hallintoa vastaan, muun muassa äänestänyt päätöslauselmassa, jossa Venäjä tuomitaan terroristivaltioksi. Tämä on se lähtökohta, minkä takia tämä ei ole minulle henkilökohtainen asia. Siinä mielessä rajan avaaminen minua auttaisi. Henkilökohtainen ongelma, se on aivan muusta syystä. Edustaja Antikainen.